tsekkaamaan. Pitää miettiä tarkemmin, mitä suustaan päästään, jos tästä tulee tukkaria, pitää vatsa sisällä. Niin. Siis me tsekkäämistä. Joo. Tää on sitä. Ja sitten kun oli liian lyhyet nopein, niin myös Lepanin nämä. Mistä sinä löysit? Otin kerran. Sitten myöskin, kun tää tulee violettia yläosia, niin sitten voi lähteä. Joo. Ja eli villalanka ainut, mikä on niinku ostettu. Ai se oli tolleen. Joo. Kätevää. En minä tajunnut, että sitä voisi tolleenkin käyttää. Joo. Niin Urvalle näytti, kato nämä pitsit Hetkinen, muuten. missäs kohtaa nuo oli? Ne on roikku siinä Väleissä. Niissä isoissa olivat. No joo. Joo. Laitetaanko missä CD? Täällä. Elikkä toi Tämä on se. Ja minä hölmympi kuin poikainen kesäinen, minkä äsken opin, on jo unohtanut sen. Sano vaan, jos ei olla saa, hirveeksi sun naisemaan. Ja millainen sun nää, peikon alle paisemaan. Sano vaan, mitä muuta tehdä voi, kun rakkauteni antaa. Ja kynnistä voidaan jalostaa. Hyötyvät verkkoihin, ne syövät miestä ja haluavat juhlalle. Selkänahan läpi, rakkaan kuulee hammastuu. Voitko kielesi tän naaman naamaisen? Voitko lääkitä vatsani maavaisen? Kauanko meillä pyytyy, horisontin kallastuu? Sano vaan, jos sen tulossa hirveeksi sun maisemaan. Ja vielä ei sun päälle peikon alle paisemaan. Sano vaan, mitä muuta tehdä voi, kun rakkauteni antaa.
Näkyykö hikipisarat? Ainakin Finnin näkyy. Ei tullut tutuksi.